Lähtö tapahtuu sisältä kärjen pitää yksi Jaasin, se saa rinnalle numero 2 Blitz ja ulkoa 3 Ferim O'Connor. Viuhkassa mennään kaarteeseen. Yksi Jaasin johtaa. Ulkopuolelta yrittää kärkeä 3 Ferim O'Connor. Onnistuu siinä. Kolmantena tällä hetkellä 2 Blitz. Takakurvia. Yksi Jaasin yrittää puolustautua 3 Ferim O'Connoria vastaan. Yksi Jaasin aivan rinnalla 3 Ferim O'Connor. Perää pitää 2 Blitz. Maali suora 3 Ferim O'Connor vai 1 Jaasin. Maalissa 1 Jaasin.